Tankat. Tankat. Tulkaa ulos. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta, Anka. Aku Anna ollut. Hyvä. Hyvää huomenta. Minä laitan Ankat tonne yöksi tonne talliin, koska minä pelkään nyt, että joku eläin ne vie, kettu tai joku, vaikka ei ollutkaan tuossa. Meillä on kukalla oli juoksut ja siksi isoista koirista 2 on häkissä uros ja tuo kukka ja sitten tää Keski-Aasian koira Keskari, niin Niiskuu. Oho. Niiskuu on tässä nyt yksin vahtimassa. Kyllä tänne tulee. Tule Niisku. Tule. Hyvä. Hyvä. Nämä koirat on meillä, nämä isot koirat on vähän tämmöisinä niinku yleisvahteina. Ihana olisi pitää silleen, että saisi pitää vapaana, mutta ei niitä voi pitää kuitenkin tässä sitten. Sen verran, vaikka asutaan tosi täällä haja-asutusalueella, mutta sen verran lähellä kuitenkin on naapureita, että sitten helposti menevät tuonne toisten alueelle, jos päättävät mennä. Et pääasiassahan ne kestäisi tässä pihalla, mutta ovat kovia laajentamaan reviiriä halutessaan. Ja sitten onhan siinä sitten se, että se on minun vastuulla, että jos jotain käy. Tosin se on näillä laumanvartijoilla on aina yleisesti semmoinen, että ne todella pitkä kynnys. Mikä se on sana? Siis pitäisi olla yleensä se vahtivietti on suurimmillaan omalla alueella, eli omassa kotona. Ja sitten se vähän laimenee, kun mennään kodin ulkopuolelle, koska ollaan poissa siltä omalta alueelta. Ja sitten sitten tosiaan nämä pitäisi olla siis en nyt saa sitä sanaa päähän. No kuitenkin semmoinen pitkä kynnys siihen, siis ensin varoitetaan tosi pitkään, että eihän nämä ole semmoisia. Monilla on vähän semmoinen käsitys, että nämä on tosi reaktiivisia, että ne nappaa saman tien kiinni, mutta ei se ole silleen, tai ainakaan oman kokemuksen mukaan. Kyllä se on silleen, että ne varoittaa ihan tosi pitkään ja ihan viimeinen keino on se, että käydään kiinni. Et ei enää mitään sellaisia hirviöitä ole, mitä ihmisillä on vähän sellainen käsitys. Totta kai siinä on se vastuu ja niillä on rodunomaisesti tarve vahtia ja puolustaa omaa laumaa ja omaa reviiriä, mutta ei nyt mitään ihan tappajia kuitenkaan ole. Et vähän semmoinen kaksipiippunen juttu, että täytyy ihmisen tiedostaa, joka tällaisen koiran ottaa, se vastuu siitä koirasta ja sen elämästä ja sitten niistä muista ihmisistä. Mutta esimerkiksi Niisku on hyvin semmoinen, että sitä voi välillä pitää tässä pihalla vapaana sille, että jos tulee vieraita. Et siihen mie luotan vähän enemmän. Ja sitten taas toi uros, toi harmi, että se on vähän semmoinen, että sen kanssa pitää olla tarkempi. Ja Niisku on tosiaan, hän on narttu. Keski-Aasian koira ja se silleen. Hän on ihana. Mie kyllä tykkään näistä laumiksista. Nämä on meidän perheen suojelijoita, mutta ei hirviöitä. Mutta en todellakaan suosittele ei ensimmäiseksi koiraksi. Pitää vähän tietää. Näillä on pitää osata lukea. Sehän se on tärkeintä. Pitää osata lukea koiran elekieltä todella hyvin, jotta siellä tiedät, että milloin on liikaa. Otetaan vastuu niistä eläimistä, mitä pidetään.
eipiä. Ja siis joo, olen itsekin tehnyt virheitä. Ei kukaan ole. Aina sattuu vahinkoja. Se ei ole mikään niinku semmoinen. Ei pidä jeesustella sen kanssa, että ei koskaan käy mitään. Se on ihan fakta. Eläinten kanssa käy aina jotain. Oli ne koiria, kissoja, kaneiti, pupui, ihan mitä vaan. Aina joku voi karata. Aina voi käydä. Ihmisiähän me vaan ollaan. Ei kukaan ole täydellinen. Mutta sitten jos jotain käy, niin sitten siitä otetaan vastuu ja koitetaan parantaa. Ja olen itsekin yrittänyt. En tahallani ole koskaan niinku mitään pahaa kellekään halunnut. Ja siinä. Sinä minun pieni paimen. Tipu, tipu. Ja ankat tuli ulos. Ne on siellä nyt. Lähdetään hei kattoon nyt seuraavaksi sitten, että joks meillä on kilejä. Vähän kuulostaa, että ei vielä ole, mutta käydään tsekkaas tilanne. Ja minullahan on nyt vaan tää yksi kukko, koska 2 kukkoa lähti maailmalle ja minulla ei ole kanoja. Siis noi kaikki tiput on, mutta sitten ei ole siis niinku kanakanoja aikuisia kuin tää yksi. Ja hän on hautonut nämä itse niinku muninut ja hautonut. Ootas noita nyt on sitten. Useampi, melkein 10 tipua. Ja noi silkkikanat on nuo tuolla. Niin ne on niin kuin minun koneella hautomia. Mut nyt lähdetään katsoa ne vuohet. No niin. Ei täällä mitään ole tapahtunut vielä. Terve. Vielä olette yhtenä kappaleena. Vielä olette yhtenä kappaleena täällä. Täällä kovasti odotellaan pikkukilejä. Saa nähdä monta ne tekee. Kuulemma voi tehdä 3, mutta näiden mahat näyttää siltä, että ei nyt ehkä 3 tuu. Hertta ja höpö. Sitten on vilinää ja vilskettä, kun te teette pikkukilejä. Niin. Minusta nämä vuohet on ihan tosi hauskoja. Nämä on vähän kuin koiria, mutta vähän kuin koiria. On näilläkin on vähän semmoinen peräpää. Olin vähän silleen, että mä olin hakusessa nyt tää kameran kohta, koska yritin niinku kuvata tätä päätä, niin kuvasinkin peräpäätä. No niin. Mutta joo. Niin, nämä on siis tosiaan, nämä on Suomen vuohia. Suomen vuohia on nämä. Ja nämä on nyt, onko nämä nyt sitten 2-vuotiaita? Ehkäpä. Taitaa olla jotain sellaista. Ja näillä on nyt ensimmäiset kilit tulossa. Ja ei ole kokemusta minkäännäköistä näiden poikimisesta. Toivotaan ihan hirveästi, että kaikki menee hyvin. Vähän jännittää. Tosiaan, kun ei ole sitä kokemusta. Hevosten varsomisesta on kokemusta. Tosiaan on silloin vähän kasvatellut pienimuotoisesti Irlannin koppeja, niin minulla on ollut 2 varsaa. 2 varsaa on syntynyt täällä kotona ja ne meni ihan tosi hyvin. Siinä ei ollut mitään komplikaatioita. Minulla on kyllä vähän uskoteltu ja sanottu, että näidenkin kanssa asiat todennäköisesti vois mennä hyvin, mutta eihän sitä koskaan tiedä. Niin, nyt ollaan sitten sen puoleen vähän uuden äärellä tämän poikimisen kanssa. Ja toivotaan tosiaan, että kaikki menee hyvin ja saadaan kivoja pikkukilejä maailmalle. Sittenhän minä en tiedä, että myyntiinhän ne osa ainakin menee ja katsotaan, että jääkö joku meille. Ei nyt ainakaan 2, että yksi ehkä korkeintaan. Ja nämä on kyllä semmosia terapiaeläimiä nämä vuohet. Vuohet minulle. Sitten tuolla ulkona ne seuraa minua joka paikkaan. Nämä kyllä tykkää rapsutuksista. Mutta onhan ne sellaisia, että pitää tiedostaa se, että pikkasen on toisenlaiset noin niiden aitaukset ulkona kuin
Tässä on yksikin tapaus, kun tehtiin, kun pitää kaikki mennä kantapään käyttöön. Ja tavallaanhan minä sen tiesin, ettei se homma niin kuin ihan niin helposti tule. Tai siis, että eihän ne siellä varmaan välttämättä kestä. Mutta tein semmoisen 5 lankaa. Yritin saada sähköön, no se sähkö ei kulkenut kunnolla. Oikein kaverin kanssa väännettiin vimosen päälle, niin eihän nää siellä kestänyt. Nää tuli, oliko niin kuin peräti 2 minuuttia siitä läpi. Niin sepä oli sit siinä, enkä ole sen jälkeen koittanut. Vai koitinko seuraavan päivän, että yritin sitä sähköä saada paremmaksi, niin höpö. Ihan ei tullut mitään siitä. No, nythän meillä on tuossa ulkona sellainen, kävin ostaa eilen verkkoa ja on sellainen projekti tämän kanssa, että jos nyt saisi varsinkin kun ne kilit tulee, niin olisi tosi kiva saada nämä ulos. Mut ne kestää kyllä pihalla vapaana, se ei ole mikään ongelma, mutta siinä on ongelma se, että ne syö ihan kaiken. Ihan siis koristekasvit kaikki menee, niin se on vähän se ongelma. Että olisi kiva sitten, että säilyisi meidän perunat ja semmoiset, mitä on tonne laitettu. Niin. Semmoisia vuohijuttuja. Jännityksellä otetaan. Ainakin yhden videon varmasti teen sit, kun ne kilit on syntynyt ja yritän vähän ehkä jopa kuvata sitä, jos vaan satun ole paikalla. Että niihinkin voi käydä, että nämä vuohet sitten päättää, että mehän tehdään nämä ihan omina. Ja todennäköisesti käykin silleen, että kun mie kyttään, että kohta voisi olla aika ja on täällä huudeilla, niin sitten ne tekee ne silleen, että mie niin sitä näe. Nyt hän siellä nykii minun paitaa. Mut joo, semmosia vuohijuttuja. Voisin kyllä näyttää ton aitauksen tuolta, mikä siellä on tuloillaan. No niin. Oi. Täällä. Siellä olisi tolpat niin kuin lähestulkoon valmiina. Et nyt vaan verkottais. Ja sitten tässä nyt olisi vähän niille syömistä. Ja se menee tänne. Siinä olisi heille tommonen kiipeilykivi. Minä halusin ehdottomasti, että silleen pitää aita tehdä, koska vuohet tykkää kiipeillä. Niille täytyy olla sitä kiipeilymahdollisuutta. Sitten se tulee vähän tänne talon puolelle. Ja tuohon tulee sitten tuohon koivuun vähän ja koivu eteen, niin sinne puolelle sitten. Vedet varmaan laitetaan sitten tälle puolelle, mutta tässähän on sitten jatkomahdollisuuksia. No tohon pellolle tulee kukkapelto, se on laitettu, tai siis sille jotakin, se muokataan se maa ja sitten siihen tosiaan tulee joku siemensekoitus, joku kukkapeltosiemensekoitus, muistaakseni, voi olla, että on väärässä, että mikä siemensekoitus siihen tuli, mutta joo. Ja sitten tosiaan tuossa olisi mahdollisuus siis tonne vaikka laajentaa tätä joskus. Nehän saisi syödä ton pusikon tuolta. Se olisi kaikkein parasta. Tollaseenhan ne olisi niinku just bueno nuo vuohet. Ja vaikka lampaatkin, niin tuolkin olisi vaikka kuin paljon syömistä. Että se on sit vaan, että kun kehtaa ruveta aitaamaan, niin se on se juttu. Mutta ens hätää nyt tää. Että saisi nyt johonkin ulos ne vähän kekkuloimaa ja sitten pikkuhiljaa laajennetaan. Tää on vähän haasteellista yksinään tehdä näitä. Tosiaan Simolla on omat hommat. Ja sitten Jalo kulkee. Noniin, kato. Just suoraan Jalo kulkee siis minun mukana täällä. Se on sisällä nukkumassa. Ja nythän se jotain siellä heräili, että pitää vissiin lähteä kuuntelemaan ja katsomaan, mitä hän siellä touhuaa. Tässä tulee vähän niin sanottua kaluston esittelyä. Otan tuon minun hurjemman Sportmanin 300. Kuitenkin otan tän. Lähden tästä tonne pellolle vähän kuvailemaan. Lähdetäänkö hommiin?
kätistä. Aku, mennään. Tule. Tule. Hyvä. Sieltä ääs perään nyt ja sitten olisi tarkoitus vähän poikaakin opettaa äästämään. Ja Aku on mukana kaikessa mitä me tehdään. Vai mitä? Aku? Mikä meisinki? Näin. Oi, sun hattu tippu. Tykkäskö Jalo olla traktorissa? Häh? Tykkäskö Jalo olla traktorissa? Joo, ei sitä paljon olla.
Jaha, siellä onkin vaihtunut kuski. Joona äästää nyt ensimmäistä kertaa.